kaikkia tarvitaan, mutta... Hei, äläpä kuvaile salaa sinä. You know... Niin, täällä on ATK. Hyvää iltaa. Mä oon Teemu Mäki. Tämähän on tavallaan legendaarinen paikka. Mä en oo koskaan täällä aiemmin käynyt. Tosi ujo Suomen taideakatemian koulu. Siellä se on kulttuuripolitiikan kulmakivi. Pitkiksi pätkiksi unohtaa. Mä en tarkoita nyt markkina-arvoja niinkään. Tohtoriopintoihin säilyttää sen tekemisen ilo. No niin. Sarjakuva näyttely. Se on ihan hyvä. Vai polttaako se? Mutta tota, katsokko... Että kuinka paljon näitä saa ottaa? Joo, kato, ne on monet ihmisiä, kun ne näkee sen paikan. Mä luultakaan, mä taajan synnun luokse, miten ajattelet? Paikka käy muu. Joo, se on makkara. Ei oo päin. Siksi olen täällä tänään, koska uskon olevan vielä paremmin jonain päivänä. Pääsetkö yhtään rannemmaksi ottamaan sitä? Päästä kokonaan naru irti. Vissiin on kyllä ihan oikeat sydämenlyöntejä. Ai musiikki! Mitä sieltä? Let's go on.